No niin, hyvää päivää kaikille ja tervetuloa tänne THL ja myöskin sinne lankojen päähän. Toivottavasti sieltä moni myöskin malttaa sitten hieman etänä seurata tätä teemaltaan hyvin mielenkiintoista ja mukavan oloista tilaisuutta. Mä vähän tässä omiani ajattelin tällä kertaa puhella tässä avaussanoissa vähän niin kuin siltä kannalta, että kun meillähän niin kuin aika lailla alkaa olla jo sitä applikaatio- ja tuotevalikoimaa, jotka liittyy digitaaliseen hyvinvoinnin ylläpitoon niin edelleen. Mutta että mikä on se, joka oikeasti sitten saa meidät sitoutumaan jonkun tietyn softan tai applikaation ja ennen kaikkea käyttäytymisen niin kuin muuttumiseen arjessa jatkuvaksi toiminnaksi, niin se on aika paljon sukua varmaan sen tyyppiselle ajattelulle, mikä niin kuin ylipäätään meidän niin kuin arjessa on sellaista, mihinkä me halutaan sitoutua. Ja mä nyt tossa niin kuin mietin, että mitkä on niin kuin vaikka kännykäs sellaisia applikaatioita, joita mä nyt käytän niin kuin jatkuvasti. Niitähän on kymmeniä tuhansia. Mulle niin kuin tuli sieltä mieleen, että no okei, kalenteri, herätyskello, sitten erilaiset tietysti uutiset, yhteydenpito kavereiden läheisten kanssa. Nämä on niin kuin ihan jatkuvassa käytössä. Mutta sitten jos niin kuin rupeaa miettimään, että no onko mulla sitten jotain sellaisia, jotka niin kuin sais mut lenkille tai jolloin mä seuraisin vaikka omaa ruokavaliota tai alkoholin käyttöä, niin en mä kyllä niin kuin sellaisia käytä. Sitten niin kuin tätä niin sanottua härpäkepuolta, niin mulla on kyllä monenlaisia laitteita ranteeseen ja rintamonitoria, anturia sydämen sykkeeseen ja sitten on jotain hengitystaajuusmittaria ja mitä kaikkea, mutta ei mulla nytkään niistä ole yksikään mukana kyllä. Se teknologian kokeileminen ja jotenkin, niin kuin, että onko tämä niin kuin kiva ja tämä voisi olla hyvä, niin useimmissa käy vähän silleen, että okei, joo, tämä on ihan jees, mutta ei sit kuitenkaan tullut sellainen tuki ja sellainen niin kuin henkinen kainalosauva, joka olisi jäänyt sitten niin kuin pysyvästi arkeen. Mutta sitten taas niin kuin, ehkä kääntöpuoli on se, että haetaanko me pikkusen liian niin kuin spesifisti näitä asioita, koska kyllä mä sitten käytän mobiililaitteita ja digitaalista maailmaa kulttuurielämysten hyödyntämiseen. Mä kuuntelen musiikkia, mä katson leffoja, mä luen kirjoja. Ne on kaikki nykyään niin kuin digitaalisessa muodossa. Ja mulle ne on niin kuin, mä voisin sanoa, että ne on niin kuin hyvinvointiapplikaatioita. No okei, tämä on niin kuin yksi puoli. Et kuinka me saadaan niin kuin ensinnäkin markkinoitua ja mikä on se juju, joka saa meidät sitten niin kuin, käyttämään niitä digitaalisia väyliä ja välineitä ja miltä tavalla ne niin kuin meidän käyttäytymisen muutoksia ja niiden ylläpitoa sitten tukee. Se on yksi näkökulma. No. Sitten toinen juttu, jota mä vähän mietin, tämäkin on nyt se, mä sanon sen varmuudeksi, että tämä on niin kuin omaa ajattelua, tähän ei ole niin kuin mitään niin kuin vankkaa pohjaa esimerkiksi THL:n kannalta vielä varsinaisesti olemassa, koska me ei olla tässä kansallisen toiminta-arkkitehtuurin näkökulmassa niin kuin yksin liikkeellä. Mutta THL, joka on hyvin monipuolinen tutkimus- ja kehittämislaitos, niin on myöskin vahvoja tehtäviä, jotka liittyy, voisi käyttää tämmöistä sanaa, vähän niin kuin luokituslaitosmaiseen rooliin. Eli meillä on valta ja vastuu määritellä tiettyjä niin kuin tieto, tai voisi käyttää sanaa muuttuja, niin tiettyjen tietojen niin kuin yhdenmukaisuuteen ja niiden määrittelyyn kansallisella tasolla.
Ja nyt jos te katsotte, täällä on tätä pilveä näistä kaikista sanoista, niin esimerkiksi toi Oma Kanta, joka on taitaa olla Suomen kolmanneksi arvostetuin verkkobrändi kansalaisten mielestä, niin sehän on syntynyt vahingossa. Eihän tätä tarkoitettu tätä Kanta-arkistoa alun perin kansalaisten käyttöön. Senhän oli tarkoitus hoitaa se homma, jossa erilaisista potilaskertomusjärjestelmistä lähetettiin tiedot niin kuin yhteen purkkiin ja lopetettiin sen pohtiminen, että tehdään kaikkien eri applikaatioiden ja softien välille niin kuin niiden suoraa liikennettä varten niin kuin yhteydet. Et okei, meillä on tämmöinen yksi risteyskohta, johon ne kaikki tiedot kootaan. Ei toki kaikki, mutta että määritellyt, jota sitten THL on mukana niin kuin rakentamassa, että mitä siellä on. Ja tänä päivänä sitten ihmiset sieltä hyvin mieluusti omia terveystietojaan, reseptitietojaan, laboratoriotutkimustuloksiaan katsoo ja seuraa. Ja siitä tykätään, vaikkei se nyt visuaalisesti mikään niin kuin kauhean koukuttava ja komea ole, mutta se sisältö. Ja eli synty vahingossa. Samalla tavalla niin tekstiviesti oikeastaan niin kuin syntyi vahingossa, niin kuin te ehkä tiedätte. Ja tänä päivänä tekstaria ei kauheasti käytetä, että se on muuttunut näiksi meseiksi ja WhatsAppiksi ja niin edelleen, mutta se idea on siinä niin kuin sama. Sekin tavallaan niin kuin kansalaiset ja ihmiset löysivät, että se olikin niin kuin kätevä ja arjessa elämää tukeva. Ja nythän sinne Oma Kannan sisälle on sit pikkuhiljaa tulossa lisää niitä määriteltyjä tietopohjia enemmän tästä sosiaalisen elämän puolelta ja sosiaalipalveluiden näkökulmasta. Terveydenhuollon tiedot siellä on jo ollut ja lähivuosien aikana sitten tulee niin kuin pakolliseksi myös sosiaalipalveluiden tuottajien niin rakentaa omat järjestelmänsä Kanta yhteen sopiviksi. Ja sinne on kylkeen sitten tullut myöskin tämmöinen omaolopalvelu, joka on niin kuin tässä kohtaa mielenkiintoinen. Kuinka moni teistä niin kuin tuntee tämän omaolon jollain tavalla? Ehkä kolmannes. Viime eduskuntakaudella oli semmoinen ODA-hanke, jossa valtiovalta pisti muistaakseni 14 miljoonaa euroa kahden asian kehittämiseen. Toinen oli virtuaalisairaala, joka on nykyään brändinimeltään Terveyskylä. Ja toinen on sitten tämä omaolo, niin sanotun ODA-hankkeen seurauksena syntynyt. Ja tässähän on ideana, että siellä olisi tällaisia oirearviointi ynnä muita kyselypohjaisia tai itsearviointipohjaisia applikaatioita. Ja siellä voi sitten, tällä hetkellä niitä ei vielä kauhean paljon siellä ole niitä sisältöjä, mutta ne on niin kuin sen tyyppisiä, että siellä voi vaikka arvuuttaa sillä tekoälyllä, että onko mulla kenties nyt nämä oireet sellaisia, että tässä voisi olla virtsatietulehdus, tai miten mun pitäisi suhtautua tähän tämän ylähengitystien oireen kannalta nyt sitten siihen, että täytyykö hakeutua ammattilaisen pakeille. Tai sitten se voi olla jotain tällaista laajemmin esimerkiksi niin kuin arjen ja sosiaalisen elämän tilanteen arviointia maailmassa, jossa niin kuin senkin tyyppiselle on aika paljon ehkä tarvetta ja tilausta, kun me mietitään, että kuinka paljon meillä on tällä hetkellä vaikkapa nuorten aikuisten mielenterveyteen liittyvää oireilua ja ylikuormitusta ja väsymistä ja unihäiriöitä ja niin edelleen. Ja täällä oma olossa sitten voi sen mukaan, mitä se kotikunta on niin kuin sinne rakentanut, niin tämän tyyppisiä niin kuin tehdä. Mutta se on samalla, voisi käyttää, että se on tämmöinen niin kuin alustatalouden mahdollisuus. Eli nyt, kun täälläkin on varmaan mukana monenlaisia näitä digitaalisten hyvinvointivälineiden ja applikaatioiden hyödyntäjiä ja kehittäjiä, niin nythän se on vähän näin, että pitää niin kuin erikseen käydä niin kuin Oulu, Tampere, Turku, Jyväskylä, Kuopio, Helsinki, Vantaa niin kuin ikään kuin myymässä, että hei, meillä olisi tällainen näin. Ja että voisiko niin kuin julkinen toimija lähteä mukaan niin kuin tämän käyttöön. No, niissä on kaikissa vähän erilaiset tietosisällöt ja niin edelleen. Ja sitten jos se otetaan käyttöön jollain paikkakunnalla, niin sitten se ei todennäköisesti ole se sama tuote käytössä jollain toisella paikkakunnalla.
Ja tässä sitten astuu niin kuin tavallaan se THL-näkemys, että se ei ole hyvä, että jos meillä niin kuin kansallisen hyvinvoinnin ja terveyden seurannan näkökulmasta ja sen edistämisen näkökulmasta on kaikkialla ihan eri mitalliset mittarit ja vehkeet. Me tarvitaan se perustieto sieltä, perustietosisältö niin kuin samanmuotoisena. Ja silloin, jos tästä päästään sopimukseen, niin silloin siellä voi olla sitten myöskin niin kuin markkinoita vaikka millekään kehittäjille. Kunhan se perustietosisältö niissä on sama. Tämä on sama ajatus, mikä on tuolla Omakannassa, että olipa se nyt Effika tai joku muu potilastietojärjestelmä, niin sen pitää tuottaa ne tietyt tiedot samanmuotoisina, että ne on vertailukelpoisia. Niin tänne omaoloa kannattaisi kehittää kanssa tietyt perustietomäärittelyt, että jos sä kehität applikaation ja haluat sen tuonne omaoloon, niin siinä pitää löytyä ainakin nämä muuttujat ja tietosisällöt niin kuin määritellyssä kansallisessa muodossa. Ja silloin me päästäisiin niin kuin pikkuhiljaa siihen, että se kansallinen alusta, joka on niin kuin saitti, niin se tarjoaa kansalaisille sieltä samasta lokerosta sen tiedon hyödyntämisen ihan riippumatta siitä, että missä asuu. Ja meille talona ja tutkijoina se antaisi niin kuin hienoa materiaalia pitää yllä sitä meidän perustehtävää, joka on suomalaisten hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja sen taso. Ja mä nyt lopettelen tähän tämän mun alustuksen, mutta mä halusin teille niin kuin kertoa sen, että näiden sovellusten ja niiden niin kuin sisällöllisen kehittämisen tueksi valtiovallan pitäisi vaivautua miettimään niin kuin näitä isoja pelimerkkejä, joilla se suomalainen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työ voisi edelleenkin pysyä niin kuin maailman eturintamassa. Millään maalla ei ole esimerkiksi esittää tällaista Omakannan kaltaista ratkaisua tällä hetkellä. Ja nyt kun me on sen kanssa niin kuin päästy aallonharjalle ratsastamaan, niin meidän kannattaisi ehdottomasti sitten hyödyntää myöskin tätä oma- ja itsehoitotietoa ja sitten myöskin itse niin sanottuja maideita, omatietovarantoja niin kuin tässä yhteydessä. Mutta että tässä oma-alossa on vähän eri asiasta kysymys kuin se, että meneekö jonkun firman hyvinvointirannekkeesta tiedot sitten niin kuin sen firman sinne pakaasiin ja sieltä kautta sitten jotenkin löytäisi tänne. Se on sitten vielä niin kuin kolmas dimensio tässä, mutta mä nyt niin kuin sen takia tähän painotin, koska tämä on ihan oikeasti jo toimiva asia, mutta josta puuttuu määrittelyitä. Tässä oli mun terveiset ja toivotan oikein antoisaa ja mukavaa päivää.